Uusi aamu alkoi pilvisenä, mutta sateettomana. Me suuntasimme auton nokan kohti Trondheimia, ja siellä meillä kävi matkaparin kanssa todella hyvä säkä. Keskustan tuntumassa oleva parkki oli lähes täynnä, mutta saimme sieltä yhden viimeisistä paikoista. Onneksi olimme aikaisin liikkeellä. Joo. No niin, nyt perää vaan. Lähdimme tutustumaan keskustaan pyöräillen. Tarkkaa suunnitelmaa meillä ei ollut, mutta pari mielenkiintoista kohdetta oli mielessä. Meidän suhteellisen päätön fillarireitti kierteli ympäri keskustaa. Välillä saimme ajella tasaisia katuja pitkin, mutta sitten kun eteen sattui ylämäki, se oli todella jyrkkä ja pitkä. Täällä jos missä sähköpyörä olisi tosi hyvä, mutta meillä oli luomufillarit mukana. Ajelu todellakin kasvatti reittä, kun täällä mentiin ristiin rastiin kylään. Yhdessä jyrkästä ylämäestä löytyi mielenkiintoinen pyörähissi. Sen käyttäminen vaati oikeaa tekniikkaa, joten seurasimme ensin paikallisen herran esimerkkiä. Tämän jälkeen Niina innostui testaan, miten hissi toimii. Ja toimihan se. Koska hissi työnsi pyöräilijää jalasta, täytyy jalka pitää suorana ja hieman takaviistossa. Tällöin pyöräilijän paino tuli tavalliseen ajoasentoon verrattuna hieman enemmän käsille, mutta tässä asennossa jaksoi sitten ihan ylös asti. Toinen kohde, jonka halusimme nähdä, oli Nidarosin tuomiokirkko. Meillä ei ollut tarkkaan tiedossa, missä se sijaitsi, mutta ajattelimme, että jos ajelemme keskustassa ristiin rastiin, niin ei kai niin iso kirkko nyt voi olla löytymättä. Niin, joo, on samaa tyyliä kyllä. Onko se tällainen liina? Nidarosia pidetään Norjan merkittävimpänä kirkkona ja yhtenä Pohjois-Euroopan suurimmista kirkkorakennuksista. Sen rakentaminen alkoi vuonna 1070 ja valmista tuli jo heti vuonna 1300. Trondheimiin oli mukava tutustua pyöräilemään. Suistun matkaparkin sijainti oli hyvä ja aamulla saimme herätä viereisen kahvipahtimon tuoksuun. Tuoksu tosi oli niin voimakas, että kahvi siitä ei tullut mieleen. Ennemminkin tuli mieleen, että palaako naapuriauto.